Se on tosi paljon tätä. Ne on toisinaan aika paljon tätä. Yleensä aivan liikaa tätä. Toisinaan se on ilahduttavasti tätä. Mutta aina ihan liian vähän tätä. Jos on oikein hyvä meininki, niin se tarkoittaa tätä. Mun tapauksessa se on aina hyvin paljon tätä. Mut sit toisinaan, hyvin hyvin harvoin, kun oikein lykästä, niin se on vain ja ainoastaan tätä. Mm-hmm.